Terve taas. Nyt ollaan täällä minun pikku verstalla hommissa ja mulla on projektina tässä niin tehdä tommonen ruokapöydän kansi tuppeen sahatusta koivulankusta. Eli tämä on sahattu tukista tuppeen, eli tuppeen sahaminen tarkoittaa sitä, että otetaan vain nuo viipaleet pois ja jätetään nuo kanttaamatta, eli nämä sivut on niinku puu myötöisiä. Eli tämä materiaali on kaverin tontilta. Sinne rakentuu uusi omakotitalo, niin joutuvat kaatamaan koivuja pois siitä. Mä tietysti jäi sinne taivasalle niin joksikin aikoon nämä pölökyt ja olihan ne siellä varmaan niin lähes vuoden niin sitten, tai ainakin talvesta tuonne loppusyksyyn. Sitten nämä vietiin sirkkeliin ja sirkkelisahuri sahasi näistä tämmöisiä tuppilamppuja. Ja nyt ne on sitten ollut kuivamassa niin semmoisessa puolilämpimässä varastossa niin nipussa taaplattuna. Osa niistä vääntyi aika pahasti, että ei niistä ollut mihinkään. Mutta kuitenkin tässä nyt muutama lankku on tämmöistä käyttökelpoista. Näissä on pientä värivirhettä. Vähän sinistymöä, toukansyömiä reikiä. Tuommoista vähän niin kuin lahonkin näköistä ollut varmaan jo alun perin siinä kasvuvaiheessa, mutta tullut eloisen näköinen pinta näistä. Tosiaan minä käytin nämä tutulla puusepäällä höylässä. Nämä on nyt höylätty suoraksi ja tasapaksuus 43 milliseksi. Lankut ja nää tossa jo eilen niin kanttasin sitten näitä. Eli tuommoilla ihan käsisirkkelisysteemillä niin vein näistä nuo reunat pois. Tähän pöytään niin jääpi nuo reunimmaiset lankut niin jääpi tälle pinnalle, mikä tästä nyt on ollut tää puumuotoinen pinta. Ja sitten keskellä on sitten noita molemmin puolin kantattuja lankkuja. Tää on sen verran kosteita tää puu tai sille sit koivu yleensäkin, niin sitä on hirmu hankala liimata yhteen. Ei kannattaa unohtaa niin tässä tapauksessa, että liimattaisiin yhtenäinen pöytälevy. Niin päätettiin sillä tavalla, että jätetään siihen pikku semmoiset ehkä sentin raot ja sillä tavalla sitten mennään eteenpäin. Niin tuossa nyt on noita lankkuja varmaan tarpeeksi, paitsi pitää mutta yksi vielä kantata. Mäpä näytän nyt, että miten mä ihan käsisirkkelillä kanttaan nämä. Joo, eli mulla on nyt tässä pöydällä yksi lankku ja sitten mulla on tämmönen suora lauta. Jonka minä ruuaan tähän työstettävään lankkuun kiinni. 15 milliin.
tämä ohjurilauta on tässä silleesti sopivasti kiinni, että tulee tasalevyinen lankku. Sitten mulla on tää ohjurilauta tältä takapäästä niin kiinni tuossa höylässä, niin tää pysyy paikallaan sit sen sahauksen ajan. Sittenhän mulla on tässä tämmönen käsisirkkeli. Terä on seetty sillä tavalla, että kun mä tästä nyt sahaan, niin se ottaa vähän tästä aluspuusta, että se ei tietenkään tuohon pöydän pintaan sottavat. Laitanpa nyt ton imurin päälle, ettei tule niin paljon pölyä. Siitäpä se lähti. Irtos tuo imurin letku. Kyllä tuo jemmaan. Ja sammuttu imuri. Irrotetaan tämä ohjurilankku tässä. Tää lauta. Nythän meillä on tässä tasalevyinen kantattu lankku. 104,7. 104,7 toista päästä. Nämähän jääpi nyt tällaisesti sirkkelipinnalle tämä kanttasta. Varmaan tuolla oikohöylällä sitten ajan vielä ne silleeksi. Tälleen tämä käypi tämmöisillä harrastelijavehkeilläkin tämä homma. Nyt kun nämä kaikki lankut on kantattu, mitä tarvii, niin minä ajan nämä sirkkelipinnat tästä niin tämmöisellä pikkusella oikohöylällä suoraksi. Ja sitten siistin näköinen siitä. Joo, laitetaanpas ekanakin imuri käyntiin. Aika meteli kyllä.
nyt on nuo kantit on höyletty tuosta silleksi, niin mä tämmöisellä pienellä höylällä ajan nuo terävät särmät pois tästä. On ehkä parempi tehdä tälle. On mulla tuossa Jyrsin konekin, mutta kun eihän näistä tarvi ottaa semmonen hituun, että se ei ole terävä torjana. Joo, minä tälleen nyt käyn läpi kaikki nämä kulmat tästä. Tässä on nyt tää pöytälevy, tämä ulkoreuna, mikä jää ihan tähän pölkyn puun muotoon, niin minä sitä pikkasen ajan tämmöisellä porakoneeseen, laitan tuommoisen tussukkalaikan, mikä tämä onkaan siinä, jotta hiomajuttuja ja muuta, niin tällä ajan tää vähän niinku silleemmäksi. Siihen jää vielä kuitenkin tuommoinen puunpinnan väri. Näistähän lähti hirmu hyvin nuo kuoret pois, kun ne oli kuivanut. Ja se parkki siitä, että ei jäänyt tämä pikkasen rusketa tuohon puunpinnaan. Se on hyvä tuommoinen silleen, että siinä pysyy vaikka tuo Osmo puuvaha tai joku, mutta tää sieltä laitettaankin sitten. Oon nyt tässä valmistellut nämä lankut ja laitellut ne tähän vähän niinku siihen järjestykseen, mitä ne tulisi olemaan siinä pöydän pinnassa. Pöydästähän tullut 90 senttiä leveä tai ehkä vähän yli. Pittuus joku 180, 190. Tässä on nyt niinku näette varmaan kuvia. Tuossa on joku toukkakin syönyt ja muuta. Että tämä ei ole ihan niinku puhasta puuta sillä tavalla puhasta, että tässä on tämmöistä rustiikkista pintaa, mikä minun mielestä kyllä sopii tosi hyvin tähän pöytään. Nämä on nyt nämä valmistelut lankut niin latonut tähän pöydälle niinku alaspäin, että tämä on niinku se alapuoli. Ja nyt minä sidon nämä yhteen tämmöisillä rimoilla. Tää tuo rakoota ja oikeaksi tuosta jääpi tuohon välirakoon. Ja mulla on niinku tässä pittuudessa nyt vähän niinku sitä ylimääräistä. Niin tää pöytä piti olla 180 tai vähän yli. Mulla on nyt näihin rimojen väliin on 190. Sitten jos mä tuosta sirkkillä ajan niin tätä vasten, niin tullut 182 tai jotain, mikä oli se toivomus. Joo, siitä se lähtee. Niin, tarkoitus on jääkistää tämä pöytälevyni tämmöisellä 20 kertaa 20, eikö 25 kertaa 25 kulumarauvalla. Niin mä nyt jostain tuosta lähden ja ajan sirkkillä uraan, että tämä painuu sinne tuonne puun sisään ja sitten väjään joka lankun niin ruuvilla kiinni tuohon
Joo, mulla on nyt ohjuri tuossa ja minä ajan sille kulumarauvalle uraan tuohon, mihinkä se upotettaa tänne pöydän alapuolelle. Eli tässä tulee nyt niitä 4 kappaletta kulumarautia ja ne sitoo tämän, ettei tämä vientyle tää pöytä. Joo, pannaanpas imuri pieni. Nyt siinä on oraa. Kokeillaanpas käypikö tämä kulumarauta tuohon uraan vai tarviiko sitä leventää. Ja varmaan siihen menisi, kun pikkasen naputtelisi. Ehkä olisi parempi, kun pikkasen levittäisi. Joo, mutta tälleesti. Tuo minkä leikkasin tuo uraan, niin katkaisee sopivan pätkät tää kulumarauto ja sitten teen reijät tähän ja kulumarauta ja vielä ruuvilla kiinni noihin lankkuihin. Tämmönen systeemi. No, tuossa katkon nuo kulumarauvat sopivan mittaisesti noihin urriin ja poroisin reijät. 2 ruuvia per lankku. Minä pulkasen ne kiinni tähän lankkuun. Mulla on tässä 6 kertaa 6 kertaa, onko nää nyt 40 nämä ruuvit. Ei ihan mene tietysti tuosta kannesta läpi tuonne käyttöpuolelle. Mä luulis kyllä pitävä tämän ainakin paikallaan tämän kannen. No niin, mä ruuvon kaikki ruuvit tuohon. Sitten ehkä. Nyt minä tasson nämä päät tästä näistä lankuista, kun on sidottu yhteen. Tasataan päät. Pyyhkäsen nyt nuo päätykanti reunat hieman palikalla vähän pyörtäväksi. Mulla on nyt tässä tämmönen epäkesko hiomakone ja 120 hiomapyörä tuossa, että niin silleen tää höylän jälkeen, että varmaan tämä riittää tähän pinnan hiomiseen. Pannaanpas imuri päälle, mulla on liitetty tuolta tuo letku tänne imuriin. Kyllä tuli sileä.
Siihen vaan nyt vaikka Osmo vahaa päälle. Niin koivu on sen verran kovaa puuta, että se kestää kolohujakin. Eikä takana tarvita lakkaamaan ehkä. Sitten mulla on ideana tässä vielä tehdä tämmönen koroke tähän keskipöydän yläpuolelle. Tämmönen irtonainen koroke, että jos on aika paljon ruokailijoita, niin voi laittaa ne ruokatarvikkeet tai tarjoilut tuohon ylös ja tuossa allalla sitten pystyy syömään tai tuolla alatasolla. Katsotaan minkälaiset jalat nähtiin, mutta tämmönenkin idea on tässä. Mulla on nyt tässä menossa tämä niin sanotun lisäpäivä tekeminen. Eli mulla on taas nuo lankut niin kuin tuossa isossakin pöydässä, niin tuossa jäykistetty noilla rimoilla yhteen. Nyt minä laitan näitä kulmarautoja tähän kiinni, jotka sitoo yhteen nämä lankut, että ne ei sitten pese siinä viäntyyn. Eli mä porroon nyt tuosta reijät niille ruuviloille ja ruuviloille reijät. Eli 2 ruuvilla per lankku kiinni ja 4 on näitä kulmarautoja. Nämä kulmaraudat tuossa paikallaan. Nämä oli sinne muustas, kun ne soittaa näkyvät tuolta. Ei tänne kiinni tuolla. Tuolla kulma kappaleella kiinnitin tuon apupöydän jalan ja pehmustetassut on tuolla alla, ettei normita pöytä. No niin, ehkä se nyt on siinä pisteessä, että se olisi hyvää. Jätettiin lyhentöä tätä yläpöytä, niin vähän se, tai sillä tavalla, että mahtuu vaikka tässä päässäkin aterioimaan sitten joku. Ja eikä ole ihan niin täyttävän näköinen tässä, että nyt minusta on parempi tämä kanto. Tää se oli silloin, kun sen eka kerran tein. Kyllä siitä. No se varmaan kelepoo nyt. Se on nyt hiottu ja pintakäsittely vaan vailla. Toimittua tämä tuonne kaverille. Tämmöisiä hommia tällä kertaa täällä pikku veristalla. Rakennellaan jotakin muuta seuraavalla kerralla. Kiitos mielenkiinnosta. Kiitos katsojille. Tilatkaa kanava. Täältä löytyy kaikenlaista puuhastelua, retkeilyä, kalastusta, metästystä. Jopa tämmöisiä pikkusia puuaskareitakin. Moi moi!